Morjens vaan kaikki, se on Honkolalta tässä ja tervetuloa uuden videon pariin. Tosiaan niin tämän videon on tarkoitus olla vähän niinku 2V-spessu. Tosiaan tässä muutama kuukausi sitten tuli tästä meikäläisen NS-tubettamisen aloittamisesta 2 vuotta täyteen. Kaikenlaista sähläystä ja tohelointia tällä kanavalla on nähty ja tullaan vielä tulevaisuudessakin näkemään. Ja sitten toisaalta yksi hyvä merkkipaalu myöskin itselle tosi tärkeä, niin teitä tilaajia tuli yli 100 täyteen. Ja itse asiassa tällä hetkellä, kun mä kuvaan tätä videota, teitä on 111 kappaletta. Ei sillä, että se meikäläisen penistä jotenkin kasvattaisi tai muuta vastaavaa, egoa, muuta. Mutta minusta on hienoa, että olet päättänyt lähteä mukaani tälle musiikilliselle matkalle seuraamaan meikäläisen tohelointia ja muuten vaan urpoilua. Tosiaan, nyt koska on erittäin niinku kaksin verroin spesiaalivideo kyseessä, niin tänään ajattelin, että olisi hyvä katsoa meikäläisen ensimmäisiä AmpSim presettejä. Elikkä niin kuin Amp Simulation presettejä. Ja itse asiassa ensimmäisiä presettejä, mitä on tullut tehtyä, on tuolta vuodelta 2010. Ja tosiaan silloinen työkalu, mikä mulla oli Line 6in UX1. Se varmaan näkyy vähän heikosti, mutta se on täällä takana pöydällä tuossa vieressäni oleva tämmönen purnukka, joka on etuaste. Siinä on kitara ja mikrofoniliitäntä. Sitten meillä on Podfarmi ohjelma, mikä tuli tämän mukana. Ja te näette siitä itse asiassa sitten kuvakappas tällä videolla. Lätkäsen sen jonnekin tänne päin. En tiedä, jonnekin kulmaa. En tiedä. Katsotaan missä se näyttää parhaimmalta. Ja tosiaan, jotta me saadaan mahdollisimman autenttinen ja oikeanlainen soundi tuolta lähes 10 vuoden takaa, 9 vuoden takaa, niin mä otin mukaan sellaiset kitarat, joilla mä oon tohon aikaan soittanut. Elikkä Schecter S1 Blackjack. Tää on oikeastaan muuten alkuperäisessä kunnossa, paitsi että tänne on vaihdettu jakki ja virittimet. Ja toisena kitarana mulla on mukana ESP LTD V500, joka on kans muuten alkuperäinen, paitsi MK81 mikit on vaihdettu MK5766 mikkeihin, joiden soundi on itse asiassa aika erilainen. Mä vähän mietin, että olisinko mä ottanut ESP Eclipse 7 mukaan, missä olisi ollut MK817, mutta mä totesin, että ehkä nyt otetaan toi kuitenkin, että... Mutta tosiaan niin lähdetään soundimatkalle. Tosiaan ensimmäisenä mulla on tämmönen kuin Sirkkeli Lauri Lead Seduset. Ja tää on jatkomallinnettu Mikon tekemästä Atlas of Misery Sirkkeli-soundista, mitä mä en valitettavasti vaan täältä löytänyt mistään. Se on jossain jemmassa, mutta katsotaan mitä tuolta löytyy. Ja itse asiassa, koska tää on droppi D:ssä, niin vaihdetaanpa toiseen kitaraan. Niin ja tosiaan meillähän on tuolla kameran ulkopuolella sitten kommentaattorina Mikko Juhani, joka kommentoi näitä soundeja ja on muutenkin tässä tekniikan poikana. Okei, tän pitäisi olla droppi B:ssä. On se. Eikö tää aika lähellä alkuperäistä soundia? Jos mä otan vaan ton reverbin tosta pois, niin eikö tää oo sitten se puhas sirkkeli? Kyllä siinä on se soundin ydin. On se aika tappo. Alright, jatketaan. Elikkä
katsotaas, laitetaanpa hakuun silloinen sooloprojektini Verenpuna. Täältä löytyykin hyvä liuta soundeja. Kaikki on itse asiassa vuodelta 2012. Ja tosiaan Verenpunan historiasta se, että ennen kuin mä tein Latte Honkola nimellä mitään soolohommia ja silloinen bändi Hopea lopetti toimintansa. No siihen tohon aikaan oli sitten Atlas of Misery ja olin Melankolissa, mutta tosiaan jatkoin sellaisen, no en mä tiedä, jotain metalcoren kaltaista se vissi oli. Jatkoin työstämistä Verenpuna nimellä, sitten mä vaihoin jossain vaiheessa englanniksi niin kuin laulukielen ja siitä tuli Rare Earth Elements, mikä oli sitten taas enemmän, sinne tuli enemmän progea ja se oli enemmän just tällaista gentti periferi-meininkiä. Mutta katsotaan mitä täältä löytyy, täällä on Verenpuna Re Mesh Share. On se aika. Tää ei oo vires. Tää ei oo yhtään vires. Häpeä mies. Verenpuna Re Dient Zero 2 Finale V. Sano joku soolo. Joo, sitten. Verenpuna Re, Gent 3. Joo. Katsotaan mitä tuon Reen alta löytyy. Täällä on vaikka mitä. Nää on aivan uudempia, mutta mennään. Täällä on järkyttävä litonen. Sisters of Botox treenisärö. Eli Pre Winter Inside Me. Ai s**tana. Herran jumala toi yläpää. Ui, nyt päästiin cleaneihin soundeihin. Vaihdetaan kitaraa, koska cleanit kuulostaa passiivimikellä yksinkertaisesti paremmalta. Alright. Heti parempi. Kyllä mä oon aina ollut syvän cleanin miehiä. Rautalanka 15.
Aika heveä. Crunchi. Joo, Crunch Ebin. Tää on se meemivelho K-Macin delay-video. Kauan kestää häntä? Näköjään aika pitkä. Okei, eteenpäin. Demo Re Lead. No on sen näköjään delaytäkin. Lead Ebin. Tän on pakko olla joku. Tää on vuodelta 2015. Tässä saattaa olla jotain, jopa jotain niinku. Ja sehän meni... Demo Re pääsärö. Tää on itse asiassa niitä soundeja, millä mä oon varmaan ennen Yöverräkkiä tuloa soittanut kaikkein eniten. Täällä on soitettu siis lähestulkoon varmaan kaikki sellaiset julkaisut. Tää on vuonna 2013 tehty. Aika jepa. Aika jepa, vaikka itse sanonkin. Siis toi presetti on ollut pohjana. Oon tehnyt Jacksonin Soloistille ja JM90 Hamille näköjään vastaavat. No tää toimii yllättävän hyvin täälläkin kitaralla, koska samat mikit. Tos miltä toi. Täällä on JM2. Katsotaan miltä JM2 kuulostaa. Tämähän on todella tiukka. En tiedä, onko se jopa vähän liian tiukka. Aika tiukka, aika tiukka. Onko mulla jotain muuta vielä? Onko mulla jotain muuta vielä? Sori tosiaan, tässä on vähän ollut flunssaa, niin ääni voi olla vähän ehkä... Oi! Nyt löytyi hei Winter Inside Me soundeja. Oi oi oi! Tää on itse asiassa Eclipse 7 tehty soundi.
Ui, Vimi Clean ESP1. Katsotaan. Fun fact! Itse asiassa nyt äsken kun soitin tuota ihmisen kaudesta horrosta rytmimelodiaa, tänä päivänä kun tätä videota kuvataan, niin tuon kyseisen biisin säveltämisestä ja äänittämisestä on mennyt 5 vuotta. Hyvä me! Hyvä me! Ja tosiaan fun fact 2. Toi kyseinen biisi on soitettu tällä kitaralla ja perusvireessä 11 setillä, missä tää on tällä hetkellä itse asiassa, koska nostalgia-fiilikset. Alright, eteenpäin. Ja tosiaan kaikki muut soundit, mitä tässä näkyy, niin nämähän on ihan vain noita, mitä täällä on valmiina. Ei kai siinä. Siinähän oli melkoinen litania jo presettejä. Tosiaan semmonen oli 2V ja 100 tilaajan spesiaali. Tosiaan noi on ne soundit, mistä mä oon aikoinaan lähtenyt. Ja itse asiassa taitaa ihan viimeisin julkaisu noilla kyseisillä preseteillä niin olla ihan ensimmäinen Late Night Harvestersin Maankorpeen sinkku, mikä julkaistiin tammikuussa 2016. Se on 2015 syksyllä nauhoitettu. Mut joo, niin näihin kuviin, näihin tunnelmiin kiitos kun tsekkasit videon. Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.